Tällä videolla lennetään kahdella moottorikoneella muodostelmalentoa ja pilvilentoa. Ainakin itselle ihan uusi kokemus ja hyvin mielenkiintoinen kokemus. Sain Jyväskylän vieraita Rovaniemeltä ja Oulusta ja päätettiin sitten lähteä porukalla käymään vielä Rautavaaralla. Tervetuloa seuraamaan joka erilaista lentovideoa, ainakin minun kanavalla. Tässä laskeutuu Piper Arrow lentokone rekisteritunnuksella Oscar Hotel Papa Juliet Romeo. Kone on vuoden 1969 mallia ja sen avioniikka on uudistettu 2021. Moottorina on Lycoming IO360 C1C moottori, jossa on 200 hevosvoimaa. Kone on mittarilentokelpoinen ja siinä on autopilotti. Maksimilentoonlähtöpaino on 1180 kiloa ja lentäjän lisäksi kyytiin mahtuu 3 matkustajaa. Kaveriksi lentoretkelle on lähdössä Vans RV6 Experimental-kone rekisteritunnuksilla Oscar Hotel X-Ray Mike Tango. Kone on kaksipaikkainen kannuspyöräkone, joka on rakennettu rakennussarjasta vuonna 1999. Moottorina on 150 hevosvoimainen Lycoming O320. Koneen matkalentonopeus on noin 260-295 kilometriä tunnissa. Koneet tankataan Jyväskylässä ja sitten aletaankin olla valmiita retkelle. Pilottina Piperissa on Sami ja kyydissä minun lisäkseni Mika ja Niila. Jyväskylän liikenne Oscar Hotel Papa Juliet Romeo siirtyy kiitoteli 1-2 ja suorittaa lentoon lähdön Koillisen suuntaan, tuonne Rautavaaran suuntaan ja nousee aluksi sinne 4000 jalka. Jyväskylän liikenne Oscar Juliet Romeo lentoon lähtö kiitotie 1-2. Vasen kaarti. Lähtö 06. Jyväskylän liikenne Oscar Mike Tango rullaa kiitotie lentolähtö vastaan. Tässä kuuluu sen Niilasen jutun, että PR:llä on ratoja, mutta Finavialla on vaan kiitoteitä. Niinpä, joo. Joskus on Oulussa ollut sellainen. Ja tuun vähän oikealle siivelle. Joo, siinähän se tulee, kato oikealle. Jep, jep. Oulussa joskus ollut semmosia Oulupäivien ylilentoja. Varmaan yli 10 konetta ollut, että on helikopterikin ollut mukana, niin semmoista Tullaan aika tasasta jo. Joo, niin on kyllä tasasta. Kuin lähelle saa tullut? Tossa minun puolesta olla. Minä koitan olla tasaisesti, niin hieno. Oli. Otin vähän kauemmin. Jyväskylän liikenne Oscar X-Ray Philadelphia Teeman rajan kohdalla Korpilahdella 1800 ja tämän jatko. Ja ollaan tässä oikealla siivellä. Jes. Tää vähän kuva. Ihan smoothista vähän oikealle ollaan suoraan kohti kohdetta.
Jep. Onko sulla tehossa reserviä nyt? Pikkusen on reservissä. Hyvä. Muodostelmalennossa useampi ilma-alus lentää osastona yhteisellä lentosuunnitelmalla tietyn maksimietäisyyden korkeuseron sisällä. Muodostelmalento vaatii lentäjiltä erityisiä taitoja, eikä hyvästä ja tasaista säästäkään ole ainakaan haittaa. Muodostelmalentoa näkee useimmiten lentonäytöksissä ja paraateissa. Alun perin muodostelmalennon idea on kai syntynyt siitä, että esimerkiksi tiedustelu- ja pommikoneita on suojattu hävittäjälentokoneilla saattuen muodostelmassa. Joo. Hienostahan tämä nyt menee. Hienot pilvimaisemat. On. Kännykälle muuten tosi vaikea tuollainen valvo. Miten se jos käypi tuolla toisella siivellä, niin ylä- vai alakautta kannattaa mennä? Laske ensin suoraan niin alapuolelle ja sitten liuutaan ihan hitaasti vasemmalle puolelle ja sitten kun oot muuten paikalla, niin nosta sitten paikalle. Joo, mäpä siirryn vasemmalle niin alakautta. Selkeä. Mike Tango. Ollaan PM:ltä ulkona kohti Rautalammea. Vasemmalla siivellä. Jep. Sellainen hyvä tapa tai niinku hyvä paikka niin korkeussuunnassa sillä lailla, että näkyy sekä siiven ylä- että alapintaa yhtä paljon. Eli pikkusen alapuolella. Joo, jep. Siinä. Lentokoneita lennetään joko näkölentosäännöillä tai mittarilentosäännöillä. Näkölentosäännöillä lennettäessä lentäminen perustuu lentäjän itse tekemiin näköhavaintoihin sijainnista, lentokoneasennosta ja muista ilma-aluksista. Mittarilennossa vastaavasti lentäminen perustuu lentokoneen mittareihin ja laitteiden varaan. Siitä on erityisesti hyötyä silloin, kun näkyvyys on rajallinen sään, pimeyden tai pilvien vuoksi. Pilven sisällä lennettäessä lentäjän aistihavainnot antavat virheellistä tietoa esimerkiksi lentokoneen asennosta. Siksi on luotettava mittareihin ja jätettävä aistihavainnot omaan arvoonsa. Toki mittarilentoa lennetään myös hyvällä säällä.
olisiko se tuo 1.8 paras näppituntuma ois. Siinähän on se toinen paana, ettei suositella moottorikoneelle. Niin tuo nurmipaana. Niin. Meillä on just täällä ihan mukavasti laskupaikkoja kuitenkin tässäkin lähellä. Käyt sä täällä lentämässä? Joo. Rautavaaran liikenne Oskar Juliet Romeo kentän eteläpään kautta liittyy myötätuuleen kiitotie 18. Oletteko muuten huomannut, että tuuli tekee melkoisen paukun siihen peräänsä? Rautavaaran liikenne. Terävä. Ja Oscar Hotel X-Ray Mike Tango. Edellisen perässä myötätuuleen 18 aikana lasku. Missä täällä oli se tuulipussi? Sojottaa suoraan radan suuntaisesti. Etelästä päin enemmän. Tai onko? Ei joku. Aika hyviä Tää, joo, on aika hyvä. Aika hyvähän tämä. Kohtuu tasainen. Rautavaaran liikenne Oskar Juliet Romeo perusosalla 18. Telineet on alhaalla lukossa. Haluatko sä rullata sitä radalta pois ennen kuin mä tulen? Voiko tuonne rullata tuonne sivulle? Ei voi. Ei voi tuosta tuonne reunaan rullata. Selkeä. Tässä ei ollut oikein tuolla sitten jo. Rautavaaran liikenne Oscar Mike Tango. Perus 18. Rullaa vaan sinne lapsille, jos sä pääset. Ja Rautavaaran liikenne Oskar Juliet Romeo vapautti kiitotie. Päästiin turvallisesti perille Rautavaaran lentokentälle. Kenttä on Rautavaara-säätiön ylläpitämä entinen sotilaskenttä. Kesäisin kentällä näkee enimmäkseen Kuopion ilmailuyhdistyksen purjekoneita, mutta kenttä on suosittu myös moottorilentäjien ja varjoliitäjien keskuudessa. Kentällä on majoitusmahdollisuus ja huoltorakennukset ruokailua varten, ja tietenkin sauna. Jos ei toiminta ole tähän aikaan, niin se alakkaa. Pekka saa siitä katsoa kummalle puolelle tulletaan miten laittaa tähän näin. Eikö vaan? Kyllä. Siellä turvamarkkinoilla. Rautavaaran kentällä ollaan. Mutta esimerkiksi niinkö, jos se karkaisi näin isolle nopeudelle, jos se olisi niinkö lähellä punarajaa. Ei, kun Pohjois-Savo. Se on siinä rajalla, joo. Ihan reilusti niinku se. Et tarvii ulkomaankieltä. On niin kantava. Niin. Tai en tiedä mitään, mutta varmaan niinkö se nopeus millä tulee 9.
Lähtee 3, 2, 1, nyt. Joo, kyllä se vaan. Ja jees. Kiitos kun kattelit videon tänne asti. Nähdään seuraavalla videolla.